What's up guys? Nyt lähdetään kuvaamaan vlogia Hardvault Genesiksestä. Meillä on tässä just multicam setupit prepissä. Meillä lähtee 4 kameraa. Yksi on tossa just kuvaamassa. 2 laukkua, tämmösiä extra akkuja. Tämmönen nauhoitin, jolla me nauhoitetaan sit koko setistä deckistä suoraan puhtaat audiot. Ja sitten tietenkin kunnon ison luokan tripodit lähtee messiin myös. Mut jees, ruvetaan sitten siirtyä kohti äänivallia ja lähdetään starttaa tää vlogi, let's go! Sitten lähdetään. Tässä on meidän apukuvaaja, valkoiset monsterit. Ei oo, me promotaan valkoista monsteria. Nanan ensimmäinen kuvausreissu. I'm excited. Let's go! Sitten astutaan äänivalliin, let's go see, ketä kaikki on jo mestoilla. Täällä päin on bäkkärit. Hei, sä käyt saanut kameraa. Tästä tykkää teidän mini. Tää on sikamattua. Mikä kamera? Se on M5. Kato sit kun mä en saa henkeä. Kato! Jumalauta, minkä näköinen äijä! Morjesta, morjesta! Voi, On kyllä taas ekstra hektistä. Nyt mennään 7.3. Aina menee noin joku tunti purkaa ja se tuppaa kaikki, niin sen takia on tosi tärkeää tulla tosi ajoissa tänne. Sitten asennetaan dekkikamerat. Ja tää kamera tulee kuvaamaan DJ:tä tosta perspektiivistä. Meillä on Sony CVE1 ja Small Rigin battery tossa päällä. Tää battery antaa sille virtaa 7 tunniksi. Sitten siinä on vielä tuuletin päällä, niin tällä kompolla lähtee kyllä koko tapahtuma kuvaukseen. Tää pitää kytkeä tohon dekkiin, että me saadaan puhdas audio siitä. Laitetaan siihen vielä zoom recorderi ja sitten teipataan kaikki kiinni, niin mikä ei lähde niinku shiftailemaan tollain paikasta toiseen. Näin se vaan menee. Joo, siellä on meidän toinen kuvaaja, vlogikuvaaja. Ja tässä on Max. Max tulee yleensä kuvaa meille tapahtumia. Tällä kertaa Max soittaa itse DJ-settiä. Tulee kyllä olemaan face to face meidän toisen apukuvaajan kanssa. Täällä on myynnissä Soipa merchia. Look at that. Äijä on päässyt pitkälle, kun sen merchia myydään vielä täällä itse tapahtumahyllyllä. Mut nyt sit seuraavaksi toi tripodin asennus. Mennään tsekkaa sitä. Sitten ehkä se tärkein kamera, nimittäin pohikamera, koska meillä ei ole tänään yleisökuvaajaa, niin tällä kameralla me rakennetaan hyvät multicam-klipit. Eka ukkari alkoi just soittamaan. Tästä lähtee sit kunnon tuotanto, eli kaikki multicamit on päällä. Mutta tunnin päästä alkaa Ancient Weaponsin setti ja sitähän me oikeesti odotetaan. Sitten kun tuo kakkoslava alkaa oikeesti kunnon mähinä. Jatketaan kuvauksia. Sitten mennään tsekkaamaan kakkoslava.
asenne settiä. Ei oikein edes pysty nielasemaan, kun kuumottaa niin helvetisti. Mut se on 5 minaa, se on unbreakable kun on ohi, niin siinä vaiheessa alkaa homma toimimaan. Reivol Night, kun on pizzattu sisään, niin se on hänessä. Sitten, näin se vaan menee, sanotaan kaikki yhtä. 3, 2, 1, Näin se vaan menee! 7.3. Classified as addicts. Joo, tässä vaiheessa iltaa me kuvattiin 2 lavaa samaan aikaan, niin vlogaaminen jäi vähän toissijalle. Mutta tässä on kuitenkin pari klippiä vielä vikoista artisteista, mutta lopetellaan vlogi tähän. Kiitos, että katoitte. Ice cream.
Kivetalo.